Heipä hei! Tänään tehdään vinksejä. Nyt on tällaisia ihan... Nämä on nyt ihan niin kuin marinoimattomia. Tässä lukee, että kevyesti tai miedosti suolattu. Niin laitetaan tällaisia tuossa kohta rasvakeittimessä paistelemaan. Ja, mutta sitä ennen tehdään toi sinihomejuustodippi. Mulla on tässä lehtiselleristä näitä pätkiä jo tähän vähän leikattu valmiiksi. Ne on ihan ehdoton juttu nimittäin tuon winksien kanssa. Tietysti voisi porkkanaa ja kurkkuakin laittaa, mutta nyt mennään näillä. Mä tuossa vaihdan tuohon keittimen nopeasti öljyt. Ja sitten... Tai oikeastaan tehdään toi soosi tässä valmiiksi. Joo, tehdäänpäs nyt se sinihomejuustodippi. Ja tässä on mulla ihan tällainen oma resepti. Tää on hyvä, kannattaa kokeilla. Otetaan ensin kermaviiliä yksi purkki tonne kuppiin. Noin. Yksi purkillinen sitä. Joo. Sitten laitetaan ihan tavallista majoneesia. Siitä semmonen ehkä arviolta desin verran. Tuosta. Noin. Jeps. Sitten laitetaan sinihomejuustoa. Tässä on, tätä voi laittaa niin kuin maun mukaan, mutta mä tykkään, kun en kauhean hirveän vahvasta tykkää, niin se menee noin. Sitten laitetaan valkoviinietikkaa. Tuommoista tököttiä. Mulla on tässä otettu korkilliseen. Sitten yksi korkillinen sitä sinne. No, voisitte laittaa ehkä pienen lirun. Jälleen ottaa vielä lisää. Noin. Sen verran sitä. Niin sitten laitetaan tietysti tätä. Oho. Sitten laitetaan nämä kaksi pakollista tietysti. Otetaan vähän suolaa sinne. Tätä muuta. Ja sitten me laitetaan sinne tietysti, niin kuin kaikkiin juttuihin, aina laitetaan vähän musta pippuria tästä tuollaisesta myytä. No niin. Joo, siinä. Sitten otetaan tämmönen sauvan näköinen juttu. Ja ei muuta kuin se. Sekäsin vaan. Joo, se huutaa. Ai. Sitä on kummunut kärillä, vibra. Jää. No niin, se lähtee sitten jääkaappiin sieltä vähän aikaa maustumaan. Joo, kuulkaa, nyt me tehdään sitten öljyn vaihto. Otetaan tämmönen oksennuksen värinen kippo, mihin ei oikein mitään muuta ruokaa oikein kehtaa tehdä. Ja sitten tämä rasvakeitin tästä. No, oikeastaan tuosta luukusta vedän tän tänne lähellä tätä kippoa kanssa, näin. Ja tästä on jääpalakone vähän tonne kauemmas. Luukku aukeaa tuosta hydraulisesti. Nätisti. No ei sinne mitään hydrauliikkaa oikeasti ole. Otetaan tuo vähäksi aikaa tuonne lepäämään. Ja kattokas, tää on siitä hyvä tää kone, että täällä on täällä on öljynvaihtoluukku täällä. Tämmönen kärsä tulee täältä. Ja sille mykäs tää tuo piuha tuosta irti. Sieltä alkaa tuota paskasta litku alkaa valua sitten. Joo, on aika kiva vaihtaa öljyt. Tuolta se valuu sitten. Poisto täytyy vielä nyt sitten huuhdellaan ja pestään huolella toi. Ja tuossa valutaan vielä kuumaa vettä tuolta läpi, ennen kuin laitetaan sitten uudet tuoreet. Katsotaan miten kiiltää on puhas nyt. No, täällä vähän likaa ja paskaa täällä muualla. Nämä aina vähän tällaisia törkypysiä nämä rasvakeittimet. Mutta nyt laitetaan tuo tulppa tuohon
öljyproppu, pohjaproppu paikalle ja tuu kärsä tonne omaan koloon ja lyhyen luukku kiinni. Öljy suodatin tähän tässä tällaisessa tämän vuosimallin vehkeessä ei ole ollenkaan. Joten en muuta kuin kaadetaan öljyt koneeseen. 1,1 litraa. Tämä on sanon taloudellinen pikkukone. Tämä on ihan tällaista. Täällä saattaisi vaikka traktorikin käyntiin. En tiedä. Joku hurja on vissi joskus kokeillutkin. Tämä on rapsiöljyä. Laitetaan vielä sitten kertakiellon päälle. Noin. Sitten tämä kone pitäisi saada käyntiin. Meidän pitää varmaan täältä tämmöinen valkoinen johto purkuttaa. Käynnistyskaapelitta. Tämä on katsotaan sähkökone. Aukeaa nyt. Konepelti auki. No voi vitsi. No. Aukeaa se. Katsotaan lämpenemään. Se on ranskalaisille perunalle 180, mutta vinkseille. Nämä kun on raakoja vinksejä, niin näitä täytyy vähän pidempään tuossa paistella. 8 minuuttia paistoaika, pannaan näille 170 astetta. Ja nyt ei muuta kootellaan. Tuo tuossa lämpenee. Sillä aikaa kun tuo tuossa lämpenee, niin tehdään tässä vinksi, soosi valmiin. Nyt käytetään ihan tällaista Texas peteä. Mä en ole koskaan näihin laittanut voita sekaan, mutta nyt kokeillaan. Eli kattilaan. Anna nyt tulla vaan sieltä. Tehän paljon tätä pitää laittaa. Anna nyt sellainen puoli pulloa suunnilleen. Pinksejäkin on nimittäin niin paljon. Sen verran tuota ja tietysti mun valattaa päälle kiisaa. Laitetaan okaren voita sinne. Vähän lämmitellään ja no niin, siellä on täällä voi sulamassa jo. Näyttää ihan hyvältä. Tuo vähän kun paukkuu toi rasvakeiti, siellä on muutama vesipisara siellä öljynvaihtoputkessa. Niin vähän kiehuu pois. Mä otan tätä pikkasen vielä tänne. Noo. Jees. Otetaan hän siinä vähän aikaa. No, tuo alkaa olla kohta toi öljy kuitenkin valmis, niin aletaan näitä tästä lataamaan pikkuhiljaa tänne koriin. Näin voisi periaatteessa kaataakin tonne, mutta tässä nyt on aikaa, niin asetellaan nyt tonne. Asetellaan ne sinne silleen, että saataisiin nyt tää 700 grammaa mielellään tähän ensimmäiseen tuotantoerään niin sanotusti. Joo. No menkääs nyt sinne. Ai hitto, kun ampuu tuolta noita. Kuumasti ampuu nyt minua toi. Lähepäispä sanoispä sinut ammu minua. No niin, joo. Kyllä pääsette ihan kohta uimaan. Tiput pääsee kohta uimaan. Katsotaas nyt Onko siellä nyt tilaa vielä kaikille? Kaikki on siellä mukavasti altaassa. Uima-altaassa. Ei ole vielä valo sammunut. Odotellaan ihan hieman pikku hetki.
Nyt se sammuu se valo. Nyt laitetaan tiput uimaan. Tehdään sillä, että laitetaan tää luukku varalta vähän aikaa kiinni, kun se kuitenkin tolleen roiskii aika ronskisti tuossa alussa. Nyt on tämmönen kellolla aika. Kello on 2.15 vaille on nyt kello. Ja elikkä sit se on tullut tuossa 53 suunnilleen. Pitäis alkaa olla niinku kypsää. Avaan ton luukun tässä ja kohta, kun toi vähän tuolla kupliminen tuolla rauhoittuu. Itse asiassa varmaan nyt voi tuon töräyttää tuosta auki. Niin nähdään tänne hornan kattilaa tässä. Siellä ne nyt saa sitten sen 8 minuuttia suunnilleen pyöriä, niin pannaan sitten heti perään. Täällä on jo toinen satsi sitten täällä. Toinen satsi täällä odottamassa. No nyt nää on kuulkaas ollut 9 minuuttia tässä. Näin ihan 8 minuuttia ei kyllä näille ihan riitä. Että minkä nyt pikkasen vielä. Ne kuitenkin pikkasen pehmenee sitten tossa, kun ne menee saa ton soosin tohon päälle, niin saa vähän tullakin rapeutta tuohon kuoreen. Nyt alkaa olla semmoinen 11 minuuttia. Se on siis 12 suunnilleen. Nyt ne alkaa olla aika kivan näkökulma. Vai mitä sanottu? Irrotellaan kohta niitä toisista, mutta laitetaan tänne. Laitetaan uusi satsi tänne uimaan näitä. Joo, sinne meni sitten ja sama juttu. Oho, no, kopsautin kameraan tuolla luukulla. Luukku kiinni ja se lähtee siitä. Ja se lähtee siitä. No tässä otin puhtaat atulat, ettei nyt kukaan sano, että kun on toisella raakaa lihaa käsitelty, niin ei nyt sit käsitellä. Tää on vähän paistunut toisensa kiinni, mutta ei se mitään. Pikkasin niitä siinä murjotaan irti. Toisesta. Mitä se kello muuten on? 59 läks noita. Kaadetaan sit toi tää litku tähän päälle. Nää sekoitellaan huolellisesti täällä. Katsotaan riittääkö tää soosi vai. Tää varmaan riittää. Otetaan pöytään sit tuota soosia vielä raakana. Tuot tulee kohta tuo toinen erä, niin sekoitellaan sit vähän paremmin. Laitakas nyt olla se 11 minuuttia taas. 11 minuuttia täynnä. 8 minuuttia on vähän turhan
lyhyt. Tietysti nämä oli jääkaappi kylmiä, että jos ne olisi ollut huoneen lämmössä, niin valmiiksi voi olla, että 8 minuuttia olisi ehkä riittänyt. Mutta nyt vaikuttaa ihan hyvältä. Tuntaa ihan hetki olla vielä. Katsotaan nyt on, miltä se nyt näyttää, nostetaan sitä kohdalla. Joo, nyt näyttää aika kivalta. Joo, katsotaan tuota, saisinko mä näitä tässä vähän revittyä tässä, kun on irti pois. Tässä on ehkä vähän parempi tuota. Tässä rapsutella toista irti. Näin. Jes. Sitten otamme herät ja lisätään. Ai vitsi, tulee vähän yli. Ennäköisiä lattialle mennyt yhtä. Ei mennyt lattialle yhtä tuohon. Hellan reunalle meni muuta. No pitää kyllä tehdä sellainen juttu. Mulla on pakko laittaa tätä lirua vielä tänne lisää ja ottaa toinen käsi tuossa käyttöön, niin pääsen sekoittelemaan kunnolla. Palataan asiaan tuolla ruokapöydässä hetken kuluttua. Sitten otetaan tuosta, tuossa onkin jo pippiä tuohon laitettu tuollaisen pikku kulhoon ja näitä poipia ja siipiä, mitä nämä nyt on sitten viralliselta nimeltään. Sanotaan nyt, että vinksejä, niin näitä rotkitaan tuohon nyt lautaselle sellainen iltapalaksi sellainen säädyllinen määrä. Ei mitään jättiannosta, mutta joku tommonen erä tuohon ja sitten riipastaa sieltä vielä selleriä tähän. Pienet palaset. Mä sitten sen sitten tätä tippiä. Ja jees. Hyvä, että maistuu. Katsotaan nyt näitä vinksejä. On ne varmasti kypsiä. On ne kypsiä irtoaluista. Irtoaluista. Otetaan tuosta vielä tommonen. Sieltä vähän. Kattokaa nyt. Kattokaa nyt, siinä sitä herkkua on. En myö noita kaikkia kahdesta enää syvään, olkaa ihan huolet.